No niin, eli tota noin, niin nyt sitten tultiin kotia päin tultiin ja tota noin, niin ei tullut dyykkauksia. Aika huono keikka oli kyllä nyt siis oikeesti. Ei oikein, meni rahaa ainakin 50 euroa siihen, että oli bensaa ja kaiken näköistä ja ei oikeastaan mitään tähellistä tullut sit kumminkaan löydettyä. Aika harmi homma, mutta näinkin voi käydä. Tätähän se on, kun ei koskaan tiedä, kun noit roskiksia penkoo, niin mitä sieltä löytyy. Mutta no niin, nyt on sitten kuulkaas masallani illallinen tässä. Big Mac ateria tuplana, kola. Tää ajai. Nam nam. Täällä on sitten ranskalaisia ja hampurilainen ja tota noin. Tehdään se testi sitten tässä oikein, että minkä mahtaa olla homman nimi? No. Toimii käy ja kukkuu. Sitten tuli käytyä kaupalla. Sipsiä ja voita ja my kalvatser Bly chocolate. Yes. Bly chocolate is very good. Metsi Miku pissille, tulehan. Kissa lähti ulos. Mut ei ollut kyllä kannattava reissu nyt oikeesti. Tuli vähän tappiota kyllä aika paljon, et parikymppiä tappiolle mentiin nyt, että heilahti, mutta mun täytyy varmaan jossain kohtaa alkaa virittelemään sellaisia kameroita tonne puihin, että mä näen niistä alkoi tulla, niin mä aika paljon säästän siinä pitkän pennin kumminkin, että että sillä lailla. Eiköhän me nyt tässä jatketa sitten, vaikka tuli kyllä tavaraa myytyä parille kaverille, mutta tappiolle silti jäätiin, että jatketaan sitä taas.